haluaisin puhua semmoisesta positiivisista asioista, mitä entä joukkovoima on minun mielestä saanut aikaan ja tähän lyhyen olemassaolonsa aikana. Se on saanut sellaiset ryhmät näkyväksi, jotka ovat näkymättömiä. Ja silläkin tavalla, että se näkymättömyyden seuraus on konkreettisesti tullut ilmi. Nimittäin ilmeisesti on niin, että hallitus on juuri valinnut nämä ryhmät, joita se haluaa kyykyttää sen perusteella, että ne ovat näkymättömiä. Eli se vastustusta ei sieltä he odota, vaan luulevat, että heidän linjansa menee ilman muuta läpi. Tässä aamulla vammaisasioista puhui Raisa Lehtomäki, joka omalla aktiivisuudella tässä liikkeessä on saanut jo kovasti aikaan vammaisten asiaa esille. Hän sanoi, että Sipilä oli joutunut valehtelemaan, että vammaisilta ei leikata. Ja myöskin toinen keskustapuolueen kansanedustaja oli vastannut hänen kysymyksiin ja samalla tavalla, että vammaisilta ei suoranaisesti leikata. Siinä on kysymys joko valehtelusta tai todellakin siitä näkymättömyyden seurauksesta, että tuore kansanedustajakaan ei kerta kaikkiaan vaan tiedä vammaisten asioista yhtään mitään, vaikka hallitusohjelmassa on heidän asioitaan päätetty huonontaa. Mielenterveyskuntoutujat ja pitkäaikaissairaat, päihdekuntoutujat ovat samanlaisessa asemassa. Näkymättömyys vaivaa. Kunnallispolitiikassa ei heidän asioitaan pystytä ajamaan. Kansalaisjärjestöt eivät aja valitettavasti heidän asioitaan kovinkaan monessa kohdin. Joukkovoimalla on tässä suuri haaste saada näissä asioita eteenpäin. Yksi konkreettinen asia vammaispolitiikasta on jo tämän SSS-hallituksen kontolla. Nimittäin vammaisten YK:n vammaisten oikeuksien sopimuksen suhteen. Eduskunta on jo yli 10 vuotta sitten hyväksynyt tämän vammaisten oikeuksien sopimuksen, mutta ratifiointi on kesken ollut sen vajaan 10 vuotta sen vuoksi, että sen ratifiointi edellyttää kansallisen lainsäädännön muuttamista sellaiseksi, että se on sopusoinnussa tämän ihmisoikeussopimuksen luontoisen YK:n vammaissopimuksen kanssa. Ja Suomen lainsäädännössä on sellaisia piirteitä, jotka eivät täytä tätä ihmisoikeusnäkökulmaa vammaisten osalta. Suurin käppi on ollut kehitysvammalaissa ja sen pykälässä 42, joka on antanut vapaat kädet kehitysvammahuollossa toimia millä tavalla tahansa asiakkaan kanssa. Tämä nyt on selvästi ihmisoikeuksien vastaista, mutta se on kuitenkin vuodesta 1977 asti ollut voimassa tämä laki, eikä kansalaisyhteiskunta, poliitikot tai lakimiehet ole tähän mitään muutosta halunneet, jossa on kysymys mielestäni lähinnä rakenteellisesta korruptiosta. Siis tämän suhteen SSS-hallitus on tehnyt semmoisen eleen, että kesällä sosiaali- ja terveysministeriöstä tuli lakiesitys, lakiluonnos, jolla on tarkoitus hoitaa tämä ratifiointi. Ja yllätys, vastoin aikaisempia suunnitelmia, tätä ratifiointia ei haluttukaan hoitaa laajalla ihmisoikeuksia lisäävällä lakimuutoksella, vaan keskityttiin pelkästään siihen kehitysvammalakiin. Eli laittamalla sen kehitysvammalain sellaiseen uskoon, että se muodollisesti täyttäisi
ja ihmisoikeusvaatimukset, niin saataisiin ratifioitua YK:n vammaisten oikeuksien sopimus. Se lakiluonnos on kuitenkin semmoinen kehitysvammaisten suhteen, että se huonontaa radikaalisti edelleen kehitysvammaisten asemaa, joka on siis, niin kuin Raisa Lehtomäki totesi, on pohjalukemissa jo tällä hetkellä, jotenka siihen lakiluonnokseen on suhtauduttava hyvin kriittisesti ja vaadittava laajaa erilaista kaikkia vammaisia koskevaa lakimuutosta, jotta ratifiointi voidaan suorittaa. Toivon, että joukkovoima voi tässä asiassa jatkossa olla aktiivinen. Kiitos.